No niin, huomenta vaan. Se olisi jotenkin 9 pintaan kello. Tiistai-aamu. Mösä päässä. Flaida on vähän miten sattuu, että kai se menee tuossa. Mut joo, en tiedä tätä tässä aamutoimia. Kaverikulmaa. Mittaa aamuverenpaineita. Hyvin on asiat tuota. Mut kanssa tässä tilanteessa hyvä pitää kontrollia. Että miten ne on. Mut ei saa vaan puhua nyt. No niin. What the fuck? Ei mitään. Näin se aamu lähtee käyntiin tuota. Mut tällaista asia on vähän. Mä oon jotakin aina 3 kertaa ottanut sitten joku keskiarvo, että mitä näihin mittaa? Upsiin. Tulloo, mut näin. Kattoo mitä himmelsiä tässä tuota rakentelua. Ai että. Mut joo. Jep jee. Piti vielä kaupassa hätäseen käydä jotakin chydemiä hankkimassa. Työpäivällä evästä. Pitkästä aikaa ajattelin jotakin vähän tuota raskaan puolesta. Eikö se on hyvä nyt siinä vähän kasvista ja tuota. Muutamalle päivälle. Hirveästi on tuota oot tuon leivän ystävä, mutta mä ajattelin tehdä poikkeuksen nyt, että kokeillaan nyt syödä. Niin monesti aina törmää, kun liikaa lukoo noita juttuja liittyen tähän ruokavalioihin ja kaikki, että aina jossakin on jotakin pahaa, niin kuin sillä lailla puhutaan gluteiinista ja tällaista. Ja jos mennään tosiaan ravintoasioihin. Ja maitohan on toinen, että mutta niin, näitähän on niin lukemattomia juttuja tällaisia, että mikä aiheuttaa mitäkin. Mutta se on kai sitten vaan, että joku pystyy syömään vähän ilman oireita ja näin poispäin, että se kaikki on niin yksilöllistä. Ja tää nyt oli tällaista terveys slicea tämä nyt taas jotakin. Mut tuollaista mä ajattelin tuosta jonkun sörssin kehittää sitten tuota. Ja tuo työpäivä nyt varmaan minun aika nopeaa toivon mukaan. Ja toivon mukaan terveys kestää. Sehän on se silloin tuota. Sen kuulemmin sitä niin ajattelematta, mutta niin. Toivon mukaan sen näkö sitten. Ja tää on mun idyllinen 70-luvun miljöö täällä. 70-luvun keittiö!
pitäisikö mun remontteja tai ei. Mä muutan kohta varmaan helvettiin täällä. Tai en toivon mukaan nyt sinne, mutta... Vähän uusia tuulia. Uusia tuulia. Wind of Change. Skorpio oli tähän nyt solimaan sitten. Wind of Change. Mut joo. Kello pyhäntää kohta 11:30. Sitten on aina nämä aamut menee niin jumalattoman nopeaa. Mutta niin kuin mä... Aiemminkin mä en toivottanut tätä ajankäytön hallintaa ja tällaista, mutta... No nyt sama onko se sairaan aina lomalla tai töissä, niin tuntuu, että vittu se aika menee kumminkin. Että... Se on se. Miten pitäisi saada aikaiseksi sitten jotakin. Mutta ei, täällä laitoin mun ylivuoteiset. Kunnon pommi tuloa sieltä. Niitä oli vähän jäänyt tuon, että parasta ne on siinä hilikulla, mutta eihän nyt ne on heti vanhempi kananmunatkaan. Vähän kanaa haistumassa. Oliviöljyssä. Mä en tiedä, onko tää kuinka. Vähän sekalainen seurakunta. Mä ajattelin, että tää on niinku laadukkaampaa, ettei mitään rainbowta tai sellaista. Mä en tiedä sitten, että onko niissä kuinka laadullisesti heittoja. Jos pysytään näin edelleen tässä ravintotieteessä. Olet mitä syöt. Mut ei. Tällaista skenaariota tähän. Tässä on muuta. Mösäpää, kun tukka on hyvin, niin tässä on mitä. Tiistai. Niin. Mitäs tässä muuta? Ei mitään. Teki evät valmiiksi ja syö vähän. Ja toivon mukaan päivä menee helvetin hyvin. Toivon mukaan. Ei sitä koskaan tiedä aina. Mutta kai pitää yrittää positiivinen atmosphere, ilmapiiri, positiivinen mieliala. Se on helppoa, kunnes sitten pumppu sanoo, että pum pum. No ei kai. Maalata piruja seinille, mutta itsellä se on vähän niinku tuo jotakin terveys, että tähän taas. Niinku sillä lailla, kun kai. Vittumainen vaiva sinänsä tuo sydänjuttu ja silloin, että rytmihäiriötä tuo toiset tuntuu ja toiset ei. Ja... Mutta niin, se on sellainen vähän tunnelmanpilaaja. Että tuota, sellainen pumpsahtaa syystä tai toisesta, niin, niin tuota, silloin hankaloittaa vähän tuota työssäkin, että kun mennään yhtäkkiä helvetin hyvin ja sitten tulee syystä tai toisesta tuota rytmiksiä niin sanotusti. Tuota, jos niitä nyt jatkuvalla syötöllä tuloa, niin ei se niin mukavaa oo. Itsellä ainakin sitten, kun se on se vaikeusaste tuossa. Jos töistä pitää olla pois, niin on sellainen vähän niin kuin vastarannan kiiski siinä asiassa, että tietysti tällaiset jutut on vähän pakottavia sitten, että pakko ottaa tietty hengähdystauko. Että niin. Mutta ei nyt. Toivottavasti menee kaikki hyvin näin. Ja rento. Ei voi väheksyä tietysti tuota mielenvaikutusta ja näin, että en mä nyt yrittänyt ressatakaan tässä asiassa. Tietysti ajattelu aina, että pääsisi vaan kautta muuttamaan ja näin. Saisi niinku sen pisteen niin päälle tällaisiksi asioissa ja näin, että vaikuttaa aika. Mulla sitä syntiä tai sitä vikaa on, että on niinku
tai sanon oppinut olla ressaamattomatta. Jonkun jauhan nyt tätä skeidaa aiemminkin jo tuolla, että... Mutta niin, niin... Sehän on se perisynti ihmisellä. Ressaantua jostakin asiasta. Ja toiset reagoi kaikkiin niin kuin mitä reagoi. Kaikki on niin yksilöllistä, mutta mulla se... Tässä vuosien varrella tämä limiitti on, sanotaanko, se on täyttynyt ja reippaasti, että nyt sitten maksele vähän kai sitten, että niin ei se kroppa tavallaan sitten kestä kyllä määräänsä enempää, että henkinen puoli kultakin, mutta kroppa reagoittaa sitten menneeseen paskaan sitten kumminkin vielä tässä jälkikäteen surullista. Mutta totta. Mutta ei, siinähän nuo nyt saa pikkuhiljaa kypsyä. Täällä nyt, tää oli tää mun, niin no joo. En mä tiedä jaksanko jauhaa tähän enää. 8 minuuttia mennyt. Että, no mutta nyt. Joo. Mulla on kato täällä. Nää liittyy tähän mun elämän filosofiaan. Mä en tiedä, ainoskäymys, missä mä olin tuolla, niin... Mä en niinku siis ihan normi. Mikään sellainen uskonnollinen tyyppi tai näin, mutta mä en tiedä, joku nainen aikoinaan kauppassa. Mä en tiedä, ne on aika tyyliä, tää on varmaan 10 euroa kappale. Mikä tää on tää näin? Siinä on vissi joku psalmi 91. Herra on turvani. Ja tota, mikä tää toinen? Siinä on kans... Onko se nyt Matteuksen 11/28 joku? Tulkaa minun tyköni. En mä nyt sitten oikein joku tehnyt päin. Enkö mä nyt voinut olla sitten, kun niin kuin aina ajattelua, että jotakin tyhmää. Että ostetaan nyt pois, on ihan sen vähän tyhjä pari kenttiä sitten noista. Maksoimpi. Mutta se, mikä tähän liittyy, niin mä oon aina ajatellut tätä elämän karmaa tai mikä tää on. Mutta tietysti, niin kuin, että hyvät teot palkitaan ja näin, mä en... ei, se, miten se nyt on, miten se ajattelua tuo? Niin mä ajattelin, että mun kohdalla niin se ei sillä lailla... Ajattelin, että enemmän tehnyt hyvää kuin pahaa tai paskaa, miten sitä ajattelua, mutta ei... Oli miten oli. Paskahan sitä joka tapauksessa aina valita tuo niskaan syystä tai toisesta ja syyttä tai syyttä. Miten sen sanokaa? Syyttä tai ei niin syyttä. Mutta joo. Oliko mulla joku muu ajatus liittyen noihin kippoihin, en mä tiedä. Se on kai vähän sama juttu kuin joku koriton on tuolla streetillä tai siis kadulla. Ja sitten tuota, se oli vähän niinku, että tuota, auttaa, antaako ihmiset alamuja sille vai mikä. Tai sitten just jos täällä joku kierretään joku räihnäläinen näköisen vanhustuote ja kauppaa jotain olemattomia juttuja. Ja sillä lailla, että tuo aina se, niin kuin jossakin elokuvassa oli justin, että... Että niin. Ja se on se biisi, mikä nyt on, voi jättäkö muista. Cranberries, oliko se? Että jos Jumala on yksi meistä, että jos se onkin se kerjäläinen tai näin, tai mitä nyt. Mutta anyway, tiedät ajatuksen, mutta onko tämä vaan joku, jonkun teettämä mielikuva ideologia, että joku kerjäläinen olisi sitten vähän joku korkeampi ja katsoa, että miten ihmiset tuota niin sillain kokee sen läsnäolon ja hänen kerjäläisen tuota, tai heikompi asemaisen tuota, henkilön tuota, elämän hänen tai tilanteen, että kuka auttaa ja kuka ei, mutta kuka noista tietää. Mutta sellainen oli vähän niin tuo mun noihin kuppeihin liittyen, mitä tuolla niin nuo koristaa tuo tyhjä syöllys.
pari arpaa, mutta en mä tiedä, ne on nyt jäänyt siihen, että palvelevat siinä. Palvelevat siinä. Mutta ei, mä oon nyt 12 minuuttia tässä jauhannut tässä Shikadaa. Täällä on vähän pimiää. Tää on se kalpeuden tyyssiä, tiiäksä. Pitäis tuo lamppu fiksata tuosta. Tuo varalla on ollut nyt, kun se olen vanha ruikales. Roikkuu tuosta. Originelli tuota. Ei niin stylaan näköinen tää. Mut joo. Ei tässä mihin pitää kai ihmeempää nyt sitten tuota. Mut mä en kyllä tajua, mä en tiedä näkyykö tuo. Tää, mikä tää on tää? Onnenarppa vai mikä? Kuka Juman kautta tuonne tieksä soittaa joka päivä, jos soittaa? Annetaan 1000 euroa tästä. Kato, 1000 euroa, jonka 1000 euroa törikellä. Ajattelin, jos joka päivä sä pirautat tonne ja hyvässä lykyssä, no 5 kertaa viikossa, niin se muuta tarvitse tehdäkään. Joka päivä tonni napsahtaa. Sitten se on se toinen ohjelma tuon jälkeen, tuo missä se. Sehän blondi on väliä ainakin, mikä se on. Mut ei kai siinä. Niin jäi, en tuo maksa kuin 5 euroa per soitto, että kuinka ollakaan. Mut ei mitään, tässä syksy tekee tuloa ja töihin pitäis mennä. Ei nyt vielä, mutta koittaa hetki tuo tänään. Toivottavasti kaikki menee hyvin ja sitä rataa. Ja tota niin. Meikään tässä. En tiedä, pitääkö tuota tehdä jotakin. Tää nyt on taas turhaa löpötystä, mutta tuota. Ei se mitään. Tää mun kämppäkin on niin pieni, että tuota ei tässä auta, että mä pyörin ympäriä. Mut jos katsotaan, jos mä saan muutosta aikaa ja näin, että miten tää etenee tää mun sydämi tässä, niin kattoo tuota, mitäs liturgia saa aikaiseksi. Mut joo. Katsotaan kaverin puolelta nyt takaisin, että tuota, tai milloin sitä nyt tulokaan. Et onko kaveri hengissä vielä ja mitkä fiilikset. Mut se ei siinä. Nyt ruokaa naamaa ja valmistautua päivään ja sitä rätää. Nyt ottaa vähän rennon sillä lailla, olla oma itsensä ja rennompia nyt kun tässä on niin, näistä laitan kaikki sliceja puhunut, niin alkaa niinku sillä lailla vähän olla sinut tämän tyhmän one on one kameran kanssa juttu, että mutta eikö se tästä. Mutta ei enemmän, että puhuin, että 15 minuuttia on mennyt. Mä kiitän ja kuittaan, jos joku todellakin on katsonut tätä, että ei siinä. Palataan asiaan ja katsotaan, mikä fiilikset on työpäivän jälkeen. We'll be back. Adios. Jebolis. Se olisi niinku työpäivä ohitteen ja kellokaan nyt ei ole paha. Miksi 15? Yöllä. Ei päivällä. Tuossa torista. Täysin pimeä. Mut ei kai siinä. Se oli sellainen päivä, ei mitään ihmeempää. Mä en nyt muista, mitä mä tuossa aamulla ennen töihin lähteä kuvailin ja näin. Mut mitäpä tässä. Kohta untemaille ja sitä rataa. Katsoa nyt, että varmaan uni tuloa toivon mukaan. Pienen tauon jälkeen nyt pääs reippailemaan, niin
aika lailla hyvin meni päivä, että terveyden kannalta, terveyden suhteen ja muutenkin ihan jees. Näin. Mitä nyt vähän pumppu muljehteli silloin tällöin, mutta ihan normisettiä aina väliin, että se on eri sitten, jos pumppu lähtisi laukkaamaan tuota maritmiinsä, niin se on vähän tuskaasta sitten, mutta tää oli aika ok päivä näin, niin kaksi päiväksi. Mitä tässä nyt vähän putkaa rullas vähän selkää, kun se nyt on aina vähän juntturas enemmän tai vähemmän, niin saa vähän paikkoja auki. Että mutta joo, mitäpä tässä sen kummempaa muuta kuin, että katsoa minkälainen huomisesta, tai oikeastaan sehän on nyt sitten jo keskiviikko, kun mennään pitkälle jo yhtä keskiviikko 11. lokakuuta. Ja ei siinä. Mä lähden nukkumaan nyt. Ja tuota, jossakin vaiheessa heitän tämän sitten YouTubeen, jos joku heitän. Mutta ei siinä. Ajatus ei kulje, joten aivan turha aikaa mitään slicea tähän väliin. Katso aamulla sitten. Mitä, jos joku heittää. Mutta jälleen kerran, nähdään ja ei muuta kuin hyvät työt.